Oikein hyvää tiistaipäivää Inderes TV:n kuulijat ja kattelijat. Exceliltä saatiin tänään tilinpäätöstiedote ja Q4-raportti. Ja käymäänkin tällä videolla tuttuun tappaan yhtiön toimitusjohtaja Riku Kytömäen kanssa läpi tuota tulosta ja sivutaan myös ison kuvan kannalta relevantimpia asioita. Mutta Riku, lähdetään perinteiseen malliin liikkeelle tuosta päättyneestä neljänneksestä, mitkä oli sieltä ne pääkohdat ja mitä siellä oikein tapahtui. Joo, morjesta vaan Joonas ja Inderesin katselijat. Kiitos kysymästä. Q4 meni varsin hyvin suunnitelmien mukaan, että tuossa Q3 lopulla me kerrottiin näistä haasteista USA-yksikössä ja mistä voi olla tosi tyytyväinen, niin me saatiin sitä yksikköä takaisin urilleen ja kannattavuus on lähtenyt takaisin kasvuun myös gruppitasolla. Meidän oikeastaan liikevoitto oli 1,0 miljoonaa euroa tässä Q4 ja koko vuoden tulos tasan 6 miljoonaa. Ei olla tietenkään siihen tyytyväisiä, että meillä oli rahkeet paljon parempaa vuoteen. Että käytännössä tuo USA-yksikön haasteet pudotti meidän tulosta, mutta ollaan varsin vakuuttuneita siitä, että homma on nyt lähtenyt oikealle urille ja varmaan palataan tähän vähän myöhemmin. Mutta muutoin Q4 ollaan myöskin varsin tyytyväisiä kasvuun. Me kasvua tapahtui useilla asiakassegmenteillä. Ei pelkästään siellä Windissä, vaan myös muilla toimialoilla. Ja koko vuoden liikevaihtohan meillä kasvoi aika huimat 24%. Ja myöskin Q4:lle tuli tämä Excel Kineco, tämän yhteisyrityksen perustaminen Intiaan ja sen yhteistyön aloitus Q4:n aikana. Kyllä. Sanoitkin jo tuosta Yhdysvaltain yksiköstä ja käytiin tarkemmin tuossa Q3-raportin yhteydessä tehdyssä haastattelussa niitä toimia, mitä te sinne teitte, ja niin kuin mainittitkin, niin oikean suuntaisella matkalla ollaan, ja ne on ruvennut jo vähän vaikuttamaan. Mutta onko ne nyt luonteeltaan kestäviä, vai onko tässä olemassa uhka, että se perälauta sieltä rupeaisi vuotamaan jossain kohtaa? Kyllä mä sanoisin niin, että nämä toimet, mitä ollaan nyt viety käytäntöön, on niin varsin vahvoja ja hyviä toimia, ne on lähtenyt puremaan tosi hyvin. Me ollaan saatu sitä tuotannon saantoa ylöspäin, eli linjojen saantoa ja sitä skräppiä on pienennetty, linjojen saantoa on nostettu. Sitä tuotantoa me rajoitettiin hieman hallittavammalle tasolle ottaen huomioon sen työvoiman saatavuuden ja aiemman henkilöstön vaihtuvuuden. Se henkilöstön vaihtuvuus on vähentänyt ja tuottavuus on noussut. Käytännössä meillä on vähemmän väkeä ja sama tai jopa parempikin outputti. Samalla sitten myyntihintoja on nostettu ja ollaan saatu myös eksperttejä Euroopasta paikalle. Kyllä tässä on ihan hyvästä turnaroundista puhutaan ja uskon, että tämä jatkuu suotuisesti. Kyllä, se on hieno kuulla. Siirrytään sitten Yhdysvaltain yksiköstä tuohon teidän aiosti globaaliin tehasverkostoon. Avaisitko vähän sitä taustalla olevaa logiikkaa, että miksi tästä tuotantolaitosverkostosta on rakennettu globaali ja minkälaista erottautuvuutta ja sitä kautta myös konkreettista suhteellista kilpailuetua se tuo suhteessa, Excelille suhteessa kilpailijoihin? Tässä meidän toimialalla Excel on varmasti ainut tämmöinen yritys, jolla on näin globaali tehdasverkko ja se tosiaan palvelee monia kansainvälisiä asiakkaita, joilla itsellään on tuotantoa useilla eri mantereilla. Ja tämä on ihan selvä kilpailuetu. Useat meidän kilpailijat on aika pieniä paikallisia toimijoita. Ja silloin kun puhutaan isojen globaalien firmojen kanssa, niin heillä on tietenkin haaste sitten toimittaa muilta mantereilta. Lisäksi tätä strategiaa puoltaa myös se, että monissa maissa on tämmöistä tavallaan suositaan paikallisia toimijoita, paikallisia valmistajia, esimerkiksi tämmöinen ihan Buy American tai Kiinan valmistus. Ja muutoinkin, niin tästä on logistisia etuja, saadaan tavarat nopeammin asiakkaalle, halvemmin. Tiedetään varsinkin nyt covid-aikoina kuljetuskustannusten vaikutus ja lopputuotteen hintoihin. Ja myöskin muita kustannusetuja. Esimerkiksi se, että nyt toimitaan Intian tullimuurien sisäpuolella ja verrattuna siihen, että joku eurooppalainen kilpailija yrittää viedä Intian markkinoille, niin meillä on ihan selvä etulyöntiasema siinä. Kyllä, voisi ehkä tavallaan tiivistää myös niin, että kun yksittäinen yksikkö, tuotantoyksikkö on osa isompaa kokonaisuutta, niin silloin siitä myös saadaan enemmän irti kuin tilanteessa, jossa se olisi vain itsenäinen tuotantolaitos. Se on just näin, että kyllä.
Joo. Miten sitten, millä tavalla ja minkälaisilla työkalulla te pyritte kehittämään tätä tuotantolaitosverkostoa kokonaisuudessaan ja toisaalta sen sisällä olevia itsenäisiä yksikköjä? Onko esimerkiksi jonkinlaisia parhaiten käytäntöjen jakamisia tai muita vastaavia keinoja? Joo, tuo oli tosi hyvä kommentti, mitä sanoit äsken siitä, että kun on tämmöisiä ehkä pienehköjäkin yrityksiä eri maissa, niin jos ne olisi ihan yksityisiä yrityksiä, johon pitäisi sitten rakentaa nyt kompetensseja paikallisesti, niin helposti se tulee semmoinen top heavy. Eli nyt tämän globaalin organisaation kautta me voidaan niin kuin tuottaa palveluita meidän globaalista operaatioista kaikille näille tehtaille ja mukaan lukien näiden parhaiden käytäntöjen jakaminen. Me tehdään itse asiassa ihan viikkotasolla sitten esimerkiksi jokaisen tehtaan saannosta puhutaan erityisistä mahdollisista vaikeuksista. Esimerkiksi jos joku tuote aiheuttaa skräppiä tai on jotenkin muuten ongelmallinen, niin tämmöistä puidaan sitten kaikki tämmöisen viikkopalaverissa ja eri yksiköt koittaa tuoda niitä parhaita käytäntöjä avuksi siihen. Ja sitten myöskin ihan suunnittelussa, työkalujen suunnittelussa, tämän tuotannon virtauksen suunnittelussa tehdään muun muassa 3D-simulaatioita ja tämmöistä kompetenssia tosi vaikea rakentaa joka paikkaan, että se on keskitetty. Myös health and safety, eli työturvallisuusasioissa, niin tuodaan parhaita käytäntöjä. Ja last but not least, niin hankinnat niin voidaan tehdä globaalisti näille isoimmille commoditeille. Kyllä. Kun tuotantolaitoksista puhutaan, niin aina kiinnostaa se, että millä tavalla ne täytetään, eli myyntifunktiosta tai myyntiprosessista. Miten te olette organisoinut teidän myyntifunktiot nimenomaan, kun katsotaan tilannetta näiden tuotantoyksiköiden kautta? Onko heillä itsenäiset myyntivastuut vai tuleeko se myyntiosaaminen sieltä konsernin jaetuista palveluista? Meidän myynti on johdettu globaalisti. Se on käytännössä jaettu tämmöisiin regioniin ja sitä regionaa johtaisi tämmöinen myynnin regionajohtaja. Ja se on se idea, että me voidaan saada globaalisti nämä liidit paremmin haltuun. Että se voi tulla mistä tahansa päin maailmaan se liidi. Ja se menee tämmöiseen tuotejohtoryhmään, joka sitten arvioi muun muassa kannattavuuden, kapasiteetin, asiakkaan tarpeiden ynnä muuta kautta sitä, että missä se kannattaa valmistaa. Eli tehtailla on asiakaspalvelu. Sieltä pidetään tämmöistä päivittäistä yhteyttä asiakkaisiin, toimituksiin liittyviin kysymyksiin ja muuta, mutta liidien käsittely, varsinainen myynti on globaalia ja se on kyllä kantanut hedelmää ja nähdään noista hyvistä kasvuluvuista myös. Juuri näin. Käännetään hetkeksi katseita vähän sen taustapeiliin ja kun vuosi sitten liki täsmälleen tällä päivämäärällä kysyin teiltä vuoden 2021 kehityskohteita, niin silloin mainittiin muun muassa Kiinan tehassynergioiden hyödyntämisen, Belgian tulostason parantamisen ja näissä ison kasvupotentiaalin hankkeissa onnistumisen. Miten näissä kehityskohteissa viime vuoden aikana onnistuttiin? No, jos me lähdetään siitä, mikä on ilmiselvä ja ei ole onnistunut, niin tuohon USA:n kasvun toteuttamiseen me ei olla luonnollisesti tyytyväisiä. Se ei ollut siellä listalla silloin alkuvuonna, että oli silloin ymmärrys, että se kasvu toteutuu ja saadaan se työvoima palkattua ja saannot ja kapasiteetti nousee suunnittelusta, mutta se käytännössä muutti vähän meidän suunnittelun. Pistettiin tosi paljon paukkua sitten siihen kakkosvuosipuoliskolle ja nyt saatiin Q4:lle jo tapahtumaan parempaa muutosta. Että se pikkasen muutti meidän tätä fokusta, mutta joka tapauksessa tässä suunnitellusti niin vietiin uusia tuotteita tuotantoon ja esimerkkinä on ollut muun muassa nämä kaapeliyhtimet, missä me ollaan saatu merkittävää, hyvää, kannattavaa kasvua. Itävallan tehdashankehan me varhaisesti vietiin läpi vuonna 2020, mutta sen tuotannon ylösajo tapahtui 2021 alkupuolella. Se meni kyllä todella upeasti, että ei minkäännäköistä hikappia. Ja sitä tehtaasta voi todella olla ylpeä. Tuo on ihan tämmöinen state of art, varmasti paras tehdas maailmassa tällä hetkellä tällä meidän poltruusia toimialalle. Ja tämä tosiaan käynnistyi vuoden 2021 alussa. Sinne Kiinan synergioiden suhteen oli jonkun verran haastetta ja edelleenkin on ollut COVID-syistä johtuen. Meillä on saatu paikan päälle haluttua tukea Euroopasta, mutta me ollaan nyt loppuvuodesta kiihdytetty sitäkin hanketta ja toivon mukaan saadaan sitten pyytää pitkälle vuoden 2022 aikana. Ja vielä sitä pelkeästä kommenttia, niin myös siellä ollaan edistytty ja töitä sielläkin riittää, että säilyy vielä fokusalueena tälle vuodelle.
Kyllä. Näistä kommenteista voisi ehkä päätellä, että osa noista viime vuoden kehityskohteista on myös tämän alkaneen vuoden kehityskohteita, mutta onko näiden lisäksi myös vielä joitain uusia asioita nostettu pöydälle? Kyllä mä vielä haluaisin silti alleviivata tuon USA-tuloksen tekokyvyn varmistaminen. Se on ihan keskeinen meillä ja halutaan, että se on hyvällä tasolla jatkossa. Ja se, samoin se Kiinan tuotantolaitos, sen synergiahyötyjen maksimointi, niin sitä viedään eteenpäin nyt voimakkaammin tänä vuonna. Ja sitten on se Intian JV, eli sen ylösajo, sen täysmittainen hyödyntäminen myynnissä ja sen paikallisen markkinahaltuunotto. Ja sitten ehkä viimeisempänä vielä tämä uusien kannattavien bisnesten skaalaus ylöspäin. Et meillä on nyt näitä muutamia hyviä esimerkkejä, mitä uusista tuotteista, mitkä varmasti skaalautuu uusille asiakkaille ja uusille markkinoille. Kiitos Riku vastauksista ja oikein paljon tsemppiä koko Excel-konsernille vuoteen 2022. Kiitos paljon Joonas.